mahdollista, että meni jotenkin ohi tai kukaan ei ymmärtänyt tai, tai olitteko te vaan niin kuin heititte sitä vaan niin kauas, kun tuolla kasin korin päällä siinä lapussa ei lue mitään? Joo, mä tuolle toiselle porukalle sanoin, että se on sen takia 3 metrin mitta, kun se on yleensä noin 20 senttiä se voittotulos. Mutta ei, ei se mitään.